Enontekijän kirkonkylä, joka tavallisin tunnetaan lyhyemmällä nimellä Hetta, lepää Ounastuntun juurella komeassa ja karussa maastossa, joka koko ilmeeltään on todella aitoa ja lumoavaa lattia. Yli 700 metrin korkeuteen kohoaa Ounastunturin luminen päälaki, eli kerro, ja ihastuttavan avarat ovat sieltä silmälle tarjut näkymät, katselivat niitä tunturin laajalta tai lentokoneen keinuvasta korkeudesta. Saksalaishävityksen aikaansaamien raunioiden lomitsemme terveämät tulijaa vastaan. Hävityksen jäljet ovat kuitenkin jo katoamassa, ja alastomalle kirkon paikallekin on jo uusi temppeli rakenteilla. Hetan pääräikki tekee rauhallisen vaikutuksen. Viirettä pitämättä alkuasukkaat liikkuvat asioillaan. Sodan hävityksen jälkeen on Hetta saanut ruotsalaisvaroilla pääräikin varteen rakennetun uuden terveystalon, josta paikkakuntalaisille on sanomattoman paljon hyötyä. Siellä on sairaala ja siellä asuvat sekä kunnan kävijät että terveyssisä. Eräissä kylän pihoissa polvenkorkuinen nuoriso, joka ei pakkasia pelkää, laskee väkiä. Ja talojen katoilla kuivataan poronlihoja oivallisiksi eväiksi pitkillä taipaleilla. Kunnan toimisto ei ole vielä saanut uutta tyyssijaa, vaan majailee tilapäisessä rakennuksessa. Sama tilapäisyyden kohtalo on tullut tarpeellisen ja välttämättömän jälleenrakennuslautakunnankin osaksi. Mutta siitä huolimatta vähitellen Hetta nousee tuhkasta. Uusia taloja rakennetaan joka puolella ja lukuisia uudisrakennuksia on jo otettu käytäntöönkin. Niinpä on kansakoulu jo saanut ensiluokkaiset rakennukset, koulutalon, keittolan ja opettajien asut. Vilkkaina painuvat oppilaat uuden koulutalonsa lämpöisiin suojiin. Uusi pappila on niin ikään juuri valmistunut, ja sen läheisyydessä aivan pihan toisella puolella on tilapäinen parakkikirkko, jota käytetään uutta kirkkoa odotettaessa. Sen vaiheilla parveilee pyhäisin runsaasti kansaa, sekä lantalaisvaatteissa että Lapin kansan värikkäissä puvuissa. Nyt tähän parveiluun on sitäkin suurempi syy, kun toistakymmentä Hetan nuorta on ensi kerran päässyt ripille. Rippikirkon päätyttyä on pitkämatkalaisten pakko asioida sekä kaupoissa että muualla. Ei sitä joka viikko tai kuukausi turhan vuoksi tulla maalikyliin ja kauppojen äärelle satojen kilometrien takaa. Mutta kun joskus tullaan, niin ajetaanpa kovaakin. Porolla näet pääsee. Mutta pääseepä sitä fillarillakin, arvelee Niila, jolla on myös melkoinen kiire asioimaan. Kauppapaikalle on jo ilmestynyt jokunen myytöitä ja muutamia ostajiakin. Lisää tulee tietenkin kun ehtii. Mutta tässä muuan poron näkyvästi protesteeraa sunnuntaikauppaa vastaan. Kauppojen varastoista siirtyvät jauhosakit ja muuttaa pitkin päivää ostajien rekiin. Ja kun kaikki tarpeelliset kaupat on tehty, lähtee melkoinen raito toisensa jälkeen pitkälle matkalle. Kuormassa on kaikenlaista arkipäivän jos juhlakin tarviketta, ja monta päivää tämä raito jupaa ennen kuin kylä näkyy. Tällaisen päivän jälkeen voi illan viettää vieraanvaraisissa Lapin pirteissä, jonne saamelaisia on kokoontunut monelta suunnalta. Eikä siellä pidetä puhemyllyä lakko- tai sulkutilassa. Päinvastoin, juttu juoksee, tarina kiertää ja sutkaus seuraa toistaan. Vanhat väärät, se on ystävät, tapaavat toisiaan harvoin ja siksi vaan puhumista sitä enemmän. Vähitellen pannaan pöytä koreaksi, sillä saamelainen on luonnostaan vieraanvarainen ja keskitsee ystäviään kernaaseen. Lappalainen on myös varsin herttainen luonteeltaan, ja siksipä seurustelu sujuu hyvän tuulisen herttaisuuden merkeissä.
Eikä hieman äänekäs puhelu tai nauru lankaan häiritse komsion lämpöisissä makailevaa pikkusaametarta.